Joet ovat olleet kautta historian tärkeitä kulku- ja kuljetusväyliä Suomessa. Puiden kuljettamisessa uitto oli tärkein kuljetusmuoto jopa 1960-luvulle asti. Vasta sen jälkeen se alkoi väistyä maantie- ja rautatiekuljetusten tieltä. Vaikka uitto loppui, se jätti jälkensä jokiin. Niissä oli tehty niin sanottuja uittoperkauksia, eli poistettu esimerkiksi kiviä ja muita esteitä uiton helpottamiseksi. Tämä vaikutti haitallisesti jokien ekosysteemiin. Näin tapahtui myös Siikajoella. Pohjois-Pohjanmaalla virtaava Siikajoki saa alkunsa pienistä puroista Pyhännän kunnan ja Kajaanin kaupungin rajalta. Sieltä se kulkee noin 160 kilometrin matkan laskien Perämereen Siikajoen kunnassa. Ekologisesti monimuotoisen Siikajoen varrella on niin metsää, soita kuin maatalousalueitakin. Sillä on ollut historiallisesti merkittävä rooli alueen elinkeinoissa. Kalastuksen lisäksi jokea on hyödynnetty uittoväylänä. Kuten monissa muissa joissa, Siikajoenkin latvaosissa tehtiin vuosikymmenten aikana koskien uittoperkauksia. Perkauksien myötä joen luontainen monimuotoisuus heikentyi. Lohikaloille kivien perkaaminen joesta merkitsi elintärkeiden kutupaikkojen vähentymistä. Siikajoen vesistöalueen vesistökunnostusverkostohanke päätti tarttua toimeen Siikajoen ennallistamiseksi. Latvaosan kosket inventoitiin vuonna 2021. Sen pohjalta tehtiin kunnostussuunnitelma, jonka tavoitteena oli kunnostaa uittoperatut kosket Tavaskengän kylän ja Kajaanintien välisellä alueella. Varsinaiset kunnostustyöt suoritettiin syksyllä 2023. Niiden avulla palautettiin virtavesille ominainen koskien ja suvantojen vuorottelu. Rakenteellisen monimuotoisuuden lisääminen kohentaa joen ekologista tilaa ja parantaa myös maisemallisia arvoja sekä virkistyskäytön mahdollisuuksia. Tehdyillä kunnostuksilla alueen taimenkannan elinolosuhteet paranevat merkittävästi. Hankkeen aikana kunnostettiin 14 koskea niin konetöinä kuin talkootöinäkin. Kunnostettua jokimatkaa syntyi kaikkiaan 16,5 kilometriä, poikastuotantoaluetta 2,6 hehtaaria ja kutusoraikkoja 28 kappaletta. Kunnostustöihin osallistuneiden ammattilaisten ja talkoolaisten lisäksi alueiden maanomistajilla oli olennainen rooli hankkeen onnistumisessa. Peräti 91 maanomistajaa antoi suostumuksensa ennallistamistoimille. Siikajoki on vaalimisen arvoinen luonnonvara. Monimuotoisuutta ja kalakantoja vahvistava ennallistaminen on niin luonnon kuin ihmisenkin etu. Olemme osa ekosysteemiä, ja kun me huolehdimme sen hyvinvoinnista, sekin huolehtii meidän hyvinvoinnistamme.